Pelikans voittaa aloituksen, hän rennee pitkin kiekkoa eteenpäin, siihen pääsee Lacanier väliin. Lacanier suojaa ja maalille ja hakee siitä tasoitusosuman. Antoine Lacanier solo tasoittaa tämän ottelun 1-1 ja puhelimeen mennään. Juuri tulossa tuohon, maali siirtyy aivan samalla hetkellä kuin kiekko on Juvosen takana. Joten tämä osuma tarkistetaan. Se ei poista silti sitä, että tämä oli Antoine Lacanierilta todella tyylikäs suoritus, mutta onko se sitten maalinarvoinen loppujen lopuksi, se selviää tästä aivan tuota pikaa. Nyt odotellaan, ja kyllä!